Ho, look, I've got here. Subway. Yami Ko, eli Yami the Killer. Tänään arvostellaan Subway-leipää. Subway, eat fresh. Mä oon erittäin innoissaan tästä, sillä mä en oo koskaan maistanut Subwayta. Mun kaveri tilasi mulle tän kassin. Ja kuten Lapissa sanotaan, let's fucking go! Ho! Ihan silmät kiinnittää tää. Juoma. Okei. Ehkä tämmönen kaverillinen pila vain, että se ehkä se oikea juoma täällä jossain on. Mä en tiedä, tässä lukee, että fajita, leipä, crisps. Ei täällä oo sitä leipää. Siinä kyllä luvattiin sipsejä. Joten eiköhän nää maistu. Mä soitan sille, vittu. Ei vastaa. Vittu mulkku ihan oikeesti, vittu. Moi. Joo, mä sain sen. Se oli tyhjä. Joo, siis vittu. Leipä. Se oli syöty. Joo. Joo, varmaan ihan vitun hauska niinku vittu läppä tämä, hä? Ai okei, joo. Okei, no. Joo, on se silleen jo ihan hauska. Hei, no hyvä, että on se toinen pussi. Mä käyn hakee sen. Yes. Okei, moro. Joo, se oli ihan tahalla. Se oli ostanut mulle ihan kunnon pussi ja se vaan vaihtoi, niin kun se oli itse ostanut itselle ja vaihtanut niitä paikkoja ja tollaista. Aika hyvä, siis oikeesti aika hyvä. Hyvä niinku, hyvä läppä. Oho. Kiitos. Huikee paketti täältä. Nää on klassisia tällaisia parhaat ystävät prank. Ihan vitu hauskaa. Milloin mä saan sen vitun leivän? Et sä voi toisen nimellä tilata mitään ja sitten vaan syödä sen.